time to play the game. Time to play the game! It's all about the game, and how you play it. All about control, and if you can take it. All about your debt, and if you can pay it. It's all about pain, and who's gonna make it. I am the game, you don't wanna play me. I am control, no way you can shake me. I am heavy debt, no way you can pay me. I am the pain, and I know you can't take me. Look over your shoulder, ready to run like a craven bitch from a smoking gun. I am the game, and I make the rules. So move on out, you can die like a fool. Try to figure out what my move's gonna be. Come on over, circle, why don't you ask me? Don't you forget there's a price you can pay. Cause I am the game and I want to play. Kaikki viivalle. Kaikki viivalle. Kaikki pallolla. Tulee tasuri 93. Hyvä.
Nuoret lätkäjyllikin tuolla. Oh. Ruotsis vielä, niin siinä voi ruotsalaisia vähän hermo puristaa. Sitä tiedä. Jatkaa vaan! Kukulaispoika valmiina. Niin. Mikä sukulaista? Se on sama sukupuuta vaan se kiekkari. Jaa, karkivit. Niin. Eli sukukirjas on juttu sukulaista. Mut silloin se pelastaa. Niinhän tulasis. Pässis ja... Noitte tuella vaan sitten ja jos se kipeytyy uudestaan, niin sitten otetaan monneetit ja sattuu mitä sitten. Kyllä se sieltä parantuu, eikä se nyt tunnu vaivaavaa. Eli laiska jumppaamaan sitä, että koitaisi nyt tehdä niitä liikkeitä. Se on selvä, kuka se on, kuka se pelaamassa, niin sitten ne helposti juuttuu. Niin. Mä pidin semmonen ihan jämäkkäisen nilkkäisen joulun. En, mutta ei tarvii vielä tämmöinen halvorttikoita. Mä kyllä niin paljon selvästi. Sukuperintönä saanut kauhean paksut. Lauri näkyviin! Paksut on vaan. Niin, ne jotkut varmaan tekee. Okay.
eteenpäin tikkari itselle ja sitten tuu. Harjoitteli tai ei. Aikana mun syöttelä oli. Niin, tei se. Hyvä oli kyllä. Hän olisi korkeampi maalitarkkisolla. Lähdet ylös. Se on aika kuuma peli loppuun sen Ruotsin ja Venäjän välillä. Bronssi, eikö välierä? Niin. Mä jonkun otsikon mennään. Juu. Juu. Ihai. Mä kuuntelin tosi vähän aikaisemmin, että kenen kanssa se puhuu oikein, mutta sattuu, mutta sillä on niin. Vasemmalla. Selostaja. Joo, sillä on puhelissa, se on häppiin korva. Ääni ja kuva, että se on ihan sama.
aikataulun ennikin. Välillä tuli ääni. Ääni tuli minun viikkoon edellä. Minun mielestä Hieno, oli hieno, hyvä veto, perhana. Come on!
tuossa jo siinä vaiheessa korttia antanut, jos mä olisin ollut pillin varmasti, että ei tässä ole moneen vuoteen tarvinnut olla. Thank you.
selästä. On hyvä hakea, että näitä joudutaan pelaamaan, niin tietysti sitä pakottaa, niin kuin talvella hän treenaamaan ja pelaamaan. Mm. On joku pano. Thank you.
Kukaan ei puhunut, pallo tulee Jesse selkään palloon päin. Vitsi, tosta jätkä päästiin lähtiin. Jalalla kiinni! Noin. Varo tulee! Päivän teemat, mitä ohi.
Siinä on nyt ihan... Oh. Nyt namutella. Hyvää päivää. Nyt on selkäänpä ihan polttunut. Tässä on enää mitään järkeä. Kahvila kutsu.
Sä hyvin hoidit on. Thank you.
Se oikean joo, puolen jalan risti siitä. Näytti pahalta. Niin sitten kun huudetaan. Let's go.
Olisi huutanut niinku, et tulee. No nyt. Hyvä! Kantteri! Ei muuta montaa tuntia. Sekin on harvinaista herkkua. Voittomaan. Toistuvaksi niin. Sellainen suora. Sitten pois. Apukin tsemppaa sen tähän.
harjoituspeli tää Interi vastaan. Meillä on perjantai lauantai turnaus. Nyt on perjantai. No se on ihan lähellä. Se on lähellä. Joutuu lähteä samana päivänä ja palaan. Joo. Ei mei. Joo no. Kyllä tavataan. Kyllä se on siinä. Paket tulee sinne. Sama paikka. Ai ai ai. Veri koulu. Hyvä, että legendaarista tulee koulu. Se on vielä kertaa katsottu. Vexpe-areena. Interi varmaan homma sama tuolla. Laskemalla siihen näkyy niin kosovus jalka. Hei. Läpi se. Oi. Se meni. Tuo se. Ole hyvä istu. Kyllä mä voin tästä heistä. Voi sattus, kun just nyt tulee vaan kutsu. Se on vähän vaihtelisen aika, se on otettu
marraskuussa ja käymään sitä vähän vaikka hemmosta, kun mitä se oli tapahtunut. Eikö kannattaisi mennä ulos? Mä en yrpeä näkään. Saisi tiukan happuun sieltä. Kaapa välillä on tuu lausikkona hetkeksi, niin se siis. No ei nyt kuitenkaan kuin siskot. Olisiko Lauri ja sitten Riku ja minä ja Riku, minä ja Flemmi te. Viisi aikuista. Ei kun kolme aikuista. Ei niin. Okei. Okei, se on Vela. No joo. No, nyt sen pitäisi olla mun mielestä säännölliset 11 kilat. Mä ymmärsin, että siinä olisi uusi laitteja sinne Ollikkalan. Mä yritän sen armoittaa, että olisi itse vaikuttamassa, mutta se ei ole ollenkaan. Että ei. Ja sen verran, no sen verran oli sanonut, että mä muun muassa kaupunki tarjosi mut vanhoja punttisen keväästä. Niin hän sanoi, että ei sinne itse uusi tuo heti kantti. Ja tämä on jumala hyvin toimivin tekemistä. No niin. Niin. Niin, joo. Juuso! Joo, varmaan jo. Joo, moi. Jos traktori osaa huolta, niin miksi ei muista? Mitä? Jos traktori osaa huolta, niin miksi ei muista? Aivan. Se on niin kuin hieman. Ei kyllä, mä ihmettelen. Muutenhan se on ihan ollut tosiaan ainoa sinne urheilijoon sopiva paikka. Siinä on tosiaan siellä vapaa-painoa pystyy riittämään paljon tekemään ja pystyy kurastelemaan yksi painoa ja muuta. Nämä muut salit on enempi kuin ihan kuntoilija on tehty. Kyllä joo, niin niin. Laitteenin virys ja... Eikö se siirtynyt nyt siihen
Murra oli hyvä ja halikkokin oli hyvä ja jopa Piikalankin muuta pari vuotta oli hyvä. Yhden vuoden ainakin voisi pitää. Se mun mielestä oli jo. Tää on nyt semmonen, ettei siinä saa käyttää. Palalle on kyllä aina niin huono lupiin, että mullakin on sen verran pitkässä kädessä. No, se on yksi tekijä, mutta en mä oo jotenkaan saanut siihen kyllä. Semmonen Riku pumppa seinen kuin satasen, niin saanut toista. Silloin kun meilläkin oli nyt futsaalivuoro, kun Olli pala, niin hän siksi aika alakerta itse. Joo. Jeppe! Jeppe! Kappo, katso se linja nyt. Hyvä tunti, Jeppe. Niin, kun sitten. Jokki se tai tietysti sieltä vaikuttaa, kun siinä jossain kohtaa oli semmoinen liikitilanteita, että
Saaris oli ehkä vähän, ei välttämättä syyttänyt, niin yhdellä liitalla varmaan lupaa. Ja siellä oli paljon porukkaa. Niin. Sitten varmaan eikä ole ihan pidettykään sitä, että et sitä pidettiin väliin vähän niin kuin matkalla. Ei ole mitään. Oliko se 10 minuuttia se tauko? Ei se tuli ihan niin paljon. Mun mielestä ainakin se saman tien puolesta sitä kahvitua. Again, oh feeling makes
this is a nice little video.